oon Iida Kyvä, mä oon henkilöstöjohtajana Accountor HR Solutionsilla. Ja me ollaan osa Accountor-konsernia. Ja me tehdään teidän kanssa erityisesti proaktiivisen headhuntingin kautta yhteistyötä. Ja mitä se meille tarkoittaa, niin yksinkertaista ja helppoa. HR Satama on meidän laajennettu rekrytointitiimi aina tarvittaessa. Miten sun mielestä toiminta ja yhteistyö HR Sataman kanssa eroaa muista? Meillä on kumppanit ollut aiemmin hyvin prosessiorientoituneita. Lähdetään alkuvaiheen määrittelyistä. Jossain vaiheessa mennään longlist, shortlist vaiheeseen, mutta HR Sataman kanssa me on oikeastaan päästy suoraan jo niiden meille tärkeiden osaamisten ja kandien kanssa keskustelemaan ilman niitä alkuvaiheen kaikkien aikaa vieviä määrittelypalavereita tai muita. Suosittelisitko sä, Iida, HR Satamaa muillekin yhteistyökumppaniksi? Suosittelen ehdottomasti, ennen kaikkea jos haluaa rekrytointiprosessista ketterää ja tehokasta. Meillä ei ole merkityksellistä se, millä paikkakunnalla operoidaan, vaan siitä, että mistä paikkakunnalta löytyy oikea osaaja. Teiltä on hyvin laajalla skaalalla tarjottu joka puolelta Suomea osaajia. Perinteisiin headhunting-yhteistyöhön verraten HR Sataman proaktiivinen headhunting säästää meiltä aidosti aikaa ja vaivaa. Ja mä arvostan sitä, että kuinka taitavasti te pystytte viestimään hakijoille ja meille ja pitämään sen viestinnän ammattitaitoisena ja myöskin tehokkaana, mutta sitten vielä kaiken kukkuraksi innostavana. Meillä on käynyt teidän kanssa niin, että hakijat on oikeastaan teidän viestintätaitojen vuoksi innostunut prosessin kuluessa siitä paikasta enemmän ja enemmän, mitä me ollaan heille tarjoamassa. Ja sen myötä sitouttaminen on toteutunut käytännössä loistavasti.